Niin se oli siis Super Soldier täällä taas. Tänään me aloitetaan täten uuden sarjan parissa, jossa otetaan pelkästään heideitä. Siitähän on pitkä tovi, kun pelattiin viimeksi heideitä. Mä sanon itse, että heide on musta aika kiehtova peli. Eli heidein parissa jatketaan. Täällä on meijeri, sitten on rehumylly ja tälleen. Eli tässä on mun farmi. Mä oon tätä vitsin pelannut tätä heideitä mun omalla puhelimella. Nimittäin 21 tasolle. Eli silloin kun mä saan omalla puhelimella sen, niin pitää päästä 4 tasolle. Ja siinä mä voin sanoa, että silloin ei ole enää sadoista, vaan 10 000 kyse. Eli seuraavalla tasolla minä vaan nämä palkinnot. Eli 10 palkintoa. 10 tasolla. Possu, sikolätti, pekoni, possurehu, keksi ja sain lisää timantteja. Onkohan tällä mitään jännää? Oikein hauskaa Halloweenia. Kaikki saavat varmasti järjestetty oikein hienot Halloween-juhlat. Yhteisömme sai yhdessä aikaan kaikkien aikojen huikeimman Halloweenin. Jaa, kiva. Katsotaanpas tätä tavararekkaappi toimitusbonusaika. 3 päivää 19 tuntia. Kylässä on puutteita tavaroista, huutomerkki. Kaikki saavat tämän Batman aikana suoritetusta kuljetuksista kaksinkertaisen määrän kolikoita. Alat tuottaa tarvikkeita kyläiset todella tarvitsevat sinua. No jännä juttu. No niin, sieltä tuli nämä valmiiksi. Eli sieltä tulee sitä, niin ja tällaista. Jaha. Näin. I can't watch for you. Jaha. Siis ärsyttää, kun noihin tarvii soijapapuja. Ja ikinä kukaan ei sinänsä myy soijapapua. Se on aika tylsä. Yleensä kukaan ei myy soijapapua. Eikä tarvii pois. Ei tarvii enää. Ja kun tuolla näin huutomerkki, niin silloin tarvii apua. Jep. Ja se on varmaan täällä taas. Ja tää on juustokakku. En pysty tuottamaan olevasta 9 levelillä. Ja no toi kakkuun ja avautuu sitä aika. Ja tää on tuolla. Peli laggaa, kun tää on niin hyvä parana vai. 107 levun. Se on kiva. Missä mä en tää tappi apua? Täällä on tätä kasvillisuutta, niin yleensä se on kasvillisuudessa. No suurimmaksi osaksi kaikki tarvii. Täällä on vähän tällaista huonoksi mennyttä. Jahas. Niin ainakaan täällä vielä. Tuopa tänne. Tää on aika iso vehnäpelto. Jaha, kiva. Siellä on ampari. Se on joulukuusi. Siellä on lisää tällaista ja tää on aika hieno farmi. Mitäs täällä? No täällä. Missä täällä oikeesti on kaikki autot? Tien varressa enemmän. 3-9 siinä on aika paljon. Mä en osaa lausua. On niin paljon, ettei pysty lausumaan. Jahas. No, sieltä tuli nämä. Mulla on vähän sekalainen tää. Siinä. Mikä tää ääni on? Ota. Jännä. Joo, eli mä ajattelin 6 minuutin pätkissä. Ihan sieltä tuli päivän lehti. Sokeriruokoa. Kiva. Se tulee tähän
Vähän fariinisokeria. Mikä? En tajua. Mikä pointti siinä fariinisokerissa? Ajattelin, että mä voin siitä sen paikkoja vapaana. Jahas, ja kukas sä sinä olet? Sisääni. Hei! Juhu! Hei! Ei ole. Mitä se olisi ollut aina muistaisin, mulla ihan sairaan muista. Nyt vähän maissileipää. Kato. No. Jahas. Eli 6 minuuttia on alkanut tulla täyteen. Tässä on mukavasti aloitellessa tätä uutta Heyday-sarjaa, jossa pelataan vain Heydaytä. Eli se oli Super Soldier. Tältä erää kuittaa. Se on seuraavan videon parissa. Taas sitten rakkaat katsojat näette minun pelailuaan. Hetkonen, pakko ottaa vielä. Eli nähdään seuraavassa videossa.